Hyvää päivää. Taitettiin tehdä tämmönen video, jossa neuvotaan pikkasen rinkan pakkaamisessa. Aloitetaan tästä. Siis hyi saatana, onpa tyhmästi pakattu rinkka. Tältä ne yleensä näyttää, mutta tässä on monta asiaa pielessä. No, läpän alle on laitettu makualusta. Tänne sivutaskuun. Sinne on ängetty tämmönen laavukangas. Toisesta sivutaskusta löytyy taas kerran nopeasti saatavilla nätisti rullattu sadeasu. Mitäs täältä varsinaisesta päälokerosta löytyy? Juomarakon letku, 3 litraa juomavettä. Pussillinen vaihtovaatteita tämmöisessä vedenpitävässä pakkauspussissa. Makuupussi kompressiopussissa. Tällainen monet tekee, mutta se on oikeasti aika tyhmää. Kohta näette miksi. Alas on laitettu tämmönen kiva yleistyökalu tällainen fiksusti hihnojen varaa. Onhan se ihan hauskan näköinen siinä, mutta ei siinä kyllä mitään järkeä ole. Ruuanlaittovehke. Vanha kunnon trangia, 25, litra vettä. Näähän on ne perustarpeet, mistä tämmönen parin yön, useammankin yön reissu koostuu. Ja seuraava homma on se, että katsotaan miten ne sais vähän järkevämmin tänne samaiseen rinkkaan sisälle. Tässä on nimittäin paljon hiottavaa. No niin, ruvetaan katsomaan mitä täältä löytyy. Ensinnäkin tää makuupussi ja sen kompressiopussi. Paljon fiksumpi on heittää tää kompressiopussi ihan hevo helvettiin tästä ja pakata säkki sellaisenaan sisään. Tää vie ihan yhtä paljon tilaa oli tää kompressiopussissa tai missä tahansa pakata. Aloitetaan tästä. Fiksuin väline rinkan pakkaamisessa on jonkinlainen pakkauspussi. Tämmönen iso, vedenpitävä. Voi olla jätesäkkikin, nää vaan kestää vähän kauemmin. Ja ideana tässä mulla on nyt se, että mä näytän kuinka tää sama tavaramäärä menee tänne rinkkaan huomattavasti tilatehokkaammin ja se on mukavampi kantaa. Lähdetään siitä, että laitetaan tää makualusta tänne. Juomarakko, ei tää sekin ole. Vaihtovaatepussi. Kattokaa tätä ikkuna. Napataan makuupussi jalkopäästä. Tää on tärkeetä, ainakin vähän. Ja ruvetaan survomaan. Ne kaikki kulmat, jotka muuten olisi ollut tyhjää täynnä ja ihan turhia, niin niille tulee nyt käy. Laavukangas. Isoltahan se tässä kädessä näyttää. Kyllä se tänne vaan menee. Näin. Sitten lopuksi läppä laitetaan kiinni. Kiristetään se täältä niskasta. No niin, tänne alalokeroon on sitten ihan fiksu pakata näitä keittimiä. Ruokapussi. Ja litra vettä kokkailuun. Noin. Tätä tilaa on käytännössä aivan turha hukata makuupusseille sun muille, vaikka sitä usein semmoisena markkinoidaan. Koska eihän sun nyt tarvitse sitä makuupussia sieltä joka tauolla esiin kaivaa. Et se voi ihan hyvin olla täällä hitaammin saatavilla rinkan päälokeron sisällä. No niin, sen jälkeen meillä on jäljellä enää meidän sadekamppeet. Talvella pakkastakki, joku tämmönen taukovaatetus. Sehän menee kätevästi tänne läpän yläpuolella olevaa taskuun. Näin. Tämmönen vastaava tasku löytyy useimmista rinkoista, jos on jonkinmoinen läppä. Se on hyvä paikka säilyttää tämmösiä kamppeita. Toinen mitä tänne on fiksu laittaa esimerkiksi laavukangas tai vastaava, niin se on nopeasti saatavilla sieltä. Tän jälkeen nämä sivut on jäänyt täysin turhaksi. Ja turha paino, niistä kannattaa aina hankkiutua eroon. Joten repimällä nää pois tästä, saadaan virtaviivaisempi rinkka, turhaa painoa pois, turhaa takertuvaa paskaa pois, kaikki on parempi. Kiinnitetään vaikka tää meidän assupikku veitsi tänne näin. Sen kun sieltä kireeksi, se ei lähde siitä mihinkään ja on nopeasti saatavilla. Ja lopuksi meillä on tän näköinen pakkaus sitten. Eikä olekin rehellisesti sanottuna paljon paremman näköinen kuin se alkupään mustalaisleiri karavaani härdeli, jossa tavaraa roikkuu vähän mitensä. Ja tässähän tosiaan tämmöisessä rinkassa, mikä meillä on Berghausin Atlas tässä, niin tää on hyvin tavanomainen siinä, että tässä on tää yksi iso lokero, alalokero, pieni tasku päällä. Eli nämä ohjeet soveltuu aika lailla kaikkiin markkinoilta löytyviin rinkkoihin, mitä on.
Tietenkin pieniä eroja on ja tärkeintä on se, että tekee silleen, miten itse tuntuu hyvältä. Mutta jos nyt et ole yhtään perillä siitä, miten rinkka kannattaisi pakata, niin tää voi olla ihan hyödyllinen juttu sulle. Kato, orava.